Ja meillä on jälleen täällä Tuukka Temonen vieraana. Tervetuloa taas jälleen Leffahullu-podcastiin. Morjesta, kiva olla taas paikalla. Mahtavaa. Viime kerrasta ei ole vierähtänytkään, kun se noin 3 kuukautta. Mm. Silloin puhuttiin uudesta Vares-leffasta tämä on tosi hienoa, että näin nopeasti päästiin uudestaan puhumaan. Viime vuonna joku esimerkiksi kommentoi, että kai tänä vuonna tulee Temosen haastattelua taas, tämä siis ennen syksyn Vares-haastattelua, ja nythän meillä on mukavasti heti tammikuun alkuun päästään juttelemaan. Joo, ja sitten meillä on varmaan kuule semmoinen tilanne, että lokakuussa jutellaan uudestaan. Jälleen. Joo, No nythän että, on hienoa. joo, nyt on tämmöinen tuottoisa kausi käynnissä. No niin, hienoa. Tota, tällä kertaa siis olisi tarkoitus jutella Medusalla ei ole sydäntä leffasta, joka tulee ensiltaan tuossa muutaman viikon kuluttua. Äh, Ihan omin sanoin, Tuukka, haluatko kertoa, mistä tämä leffa kertoo? Öö, no siinähän on siis semmoisia käänteitä, että ei niinku halua, Mm, poikkeuksellisesti haluaa nyt pitää tosi niinku vähän semmoisen mysteerin ja salaisuuden varjossa ne käänteet, mitä siinä elokuvassa on. Mutta semmoisella yleistasolla, niin ensinnäkin se on ihan siis tosi iso tämmöinen filosofis-moraalinen pohdinta siitä, että mikä on oikein, mikä on väärin, voiko antaa anteeksi, mikä on rikos ja rangaistus. Se käsittelee oikeusvaltioperiaatetta. Jollain tasolla myös käsittelee alkoholismia ja tietenkin sit lapsen oikeutta vanhempiin. mm. Se on niin kuin, että tämän tyyppisiä teemoja siinä käsitellään. Ja tietenkin kuolemaa ja elämän rajallisuutta ja sitä, että kannattaako sitä omaa elämään niin täyttää katkeruudella. Nyt oli todella hienosti sanottu. Se on hyvä, että oli ammattilainen kuvailevassa, koska mä en olisi osannut ehkä noin hienosti sanoa Niin, sitä. siis sä oot nähnyt leffan, niin vastaako tämä kuvaus suurin piirtein sitä, mitä se sisältö sun mielestä on? Kyllä, ehdottomasti, Joo. ehdottomasti. Ja siis mä oon täysin samaa mieltä, että ei parane kertoa liikaa, koska itsekään kun ei tiennyt oikein mitä odottaa elokuvalta, niin sitten kun sitä katsoo, niin siinä tuli monesti sellaisia yllätysfiiliksiä, että ahaa, näin tapahtui. Mä oletin jotain hetken muuta ja sit kuitenkaan ei ihan näin. Siellä oli hyviä kohtauksia ja sanotaan, että ei ihan kuivin silmin myöskään pysty katsomaan. Joo, me keskusteltiin tänään tuosta samasta asiasta ja siellä on aika, siis ystävien ja kollegojen kanssa, niin siellä on aika voimakkaita kohtauksia, jossa joutuu seuraamaan ihmisen niin kuin hätää ja kärsimystä ja surua, niin saa olla kyllä aika kylmä ja empatiakyvytön ihminen, jos ei jotenkaan kokisi edes pientä myötätuntoa Minnaa kohtaan tai päähenkilöä kohtaan. Mm. Ne on mun mielestä jotenkin tosi surullisia ja epätoivottomia tilanteita, mihin se Minna päätyy tässä elokuvassa. Kyllä, kyllä. No miten sitten, tämä on tämmöinen ehkä, miten voisi sanoa, temosmaisin Temos-elokuva, koska tässähän on vähän niin kuin koko perhe melkein mukana. Tämä on kyllä, joo. Tämä on tämmöinen nepotismin huipentuma, jos voisi sanoa, että tätä, tätä niin kuin suosiollisemmaksi ohjaaja ei pysty omaa perhettään ja lähipiiriä niin kuin käymäänkään. Ää, no mulle niin kuin henkilökohtaisesti se on tietenkin, se on jollain tasolla ton elokuvan taakka myöskin. Ja siitä seuraa semmoinen vähän epäluuloisuus sille, että koko perhe harrastaa elokuvatekemistä. Et jos joku muu tekisi tälleen, niin paheksuisin sitä merkittävästi. Ihan niin kuin todella paljon, mutta sitten kun tuo on tosi henkilökohtainen elokuva, ei niinkään suoranaisesti sen
konkreettisen tarinan kautta, mitä siinä on, mutta siis tietenkin se on vaimoni, joka on tällä hetkellä sairas. Ja tässä elokuvassakin tämä Minna, jota Olka esittää, niin hän on myöskin sairas. Ja sitten mä elän myöskin siis teini-ikäisten tyttöjen keskuudessa. Ja monella tapaa toi teksti myöskin kumpuaa siitä, mitä mä koen tässä arjessa heidän kanssaan. Ja sitten mun oma äiti on vanha ihminen ja erittäin tärkeä mun elämässä. Ja se käsittelee myöskin sen äidin menettämistä. Se on niin kuin hyvin monella tavalla henkilökohtainen elokuva. Ja siinä muodossa niin kuin, mä en ajattele tätä kaupallisena tuotteena, vaan nimenomaan nyt niin kuin elokuvataiteilija halusi tehdä jonkun semmoisen elokuvan, joka jollain tasolla peilaa niin kuin oman elämän tilannetta. Tämä on niin kuin käyntiprosessi ehkä niin kuin oli vähemmän henkilökohtainen, mutta sitten elokuvan tekemisen vaiheen edetessä niin se muuttui erittäin henkilökohtaiseksi elokuvaksi. Joo. No mistä se niin kuin lähti tämä niin kuin pääidea tähän elokuvaan? No mun ihan siis semmoinen alkuperäinen ajatus, mitä olen paljon pohtinut, on tämmöinen tosi kauan aikaa sitten tapahtunut erittäin valitettava tapaus Suomesta, mitä paljon uutisoitiin, oli, jos muistat tämmöisen enkeli Elisan, jossa oli isäpuoli ja sitten tämä tytön äiti, ja he erittäin kaltoin kohteli omaa lastaan. Siis niin kuin hyvin julmasti, lapsi kuoli tietenkin, ja se kohtalo on niin kuin väärä ja semmoista ei saisi tapahtua, ja myöskin järjestelmä epäonnistui siinä hyvin monilla tasoilla, ja siitä käytiinkin jälkipuintia, ja ihmisiä tuomittiin siitä epäpätevyydestä huomata tämmöisiä niin kuin ongelmaperheitä ja niiden tilanteita, ja että ne päätyy tämmöiseen pienen lapsen traagiseen kuolemaan. Tämä isä tuomittiin, ja mä muistan, että sitten seurasi semmoinen niin kuin somekeskustelu, joka oli tosi niin kuin alkukantainen, tosi primitiivinen, jollain tasolla totta kai ymmärrettävä, koska toi rikos oli niin kuin hirveä ja kauhea. Mutta siinä niin kuin tosi moni sanoi ääneen semmoisen, että onneksi tämä mies joutuu vankilaan, koska hänen kaltaisilleen on olemassa sit niin kuin toinen tuomioaste, mikä tapahtuu muiden rikollisten toimesta. Ja sehän on tietenkin niin kuin pitkitetty kiduttaminen ja satuttaminen, joka tähtää siihen tietenkin, että se ihminen kärsii joko lopuelämäänsä tai kuolee. Ja ihmisen niin kuin yleisö siinä ensireaktiossaan niin kuin toivo tämmöistä, niin kuin kaipaa semmoista järjestelmää, missä meillä on tämmöinen niin kuin varjo-oikeusjärjestelmä, joka on rikollisten tekemä, jossa me sitten oikeasti ollaan todella brutaaleja ja julmia rikoksen tekijöille. Vähän niin kuin tämmöinen, että me niin kuin kaivataan kuolemanrangaistusta, joka toteutetaan jengiläisten tai paikkereiden tai murhaajien toimesta. Ja me niin kuin hyväksytään ja toivotaan sitä pahantekijöille, joka on niin kuin henkilökohtaisella tasolla on tietenkin ymmärrettävää, niin kuin varsin ymmärrettävää, varsinkin jos olisin tämä Elisan isä, niin ihan täsmälleen niin kuin tuommoinen ajatusmaailma mullakin on. Mutta sitten jos me mennään demokratiaan ja oikeusvaltioon, niin, tai anteeksiantoon, tai ihmisyyteen, niin kyllä oikeusvaltioperiaate on kuitenkin se, että pahantekijällekin
miten hirveä se onkaan, että jos hän haluaa sovittaa rikoksensa Mm. ja katuu ja istuu sen rangaistuksessa vielä täysmittaisena ja vaikka niin kuin jatkettunakin, niin lähdetäänkö me sitten siitä, että hän ei ole kuitenkaan tervetullut enää meidän yhteisöön? Mm. Et kaivataanko me tähän meidän oikeusjärjestelmään oikeasti konkreettinen elinkautinen tai jopa kuolemanrangaistus? Mm. Ja sitä niin kuin ehkä yleisö toivoo oikeustajussaan. Ja kun meidän järjestelmä ei ole semmoinen, niin sitten toivotaan, että rikolliset hoitaa sen kuolemanrangaistuksen. Ja se ei niin kuin, demokratia ei toimi niin, eikä oikeusvaltio, vaan se lähtee siitä, että rikokset voi kuitenkin hyvittää ja jos on halua, niin sen jälkeen on tervetullut takaisin yrittämään uudestaan yhteiskunnan niin kuin, en ehkä kelvollisena, mutta saa tulla kuitenkin yrittämään uudestaan elää tässä yhteisössä. No. Ja tämä elokuva on kummunut tämän tyyppisestä ajatuksesta. Ja mä en osaa sanoa, että mikä on oikein. Mä niin kuin, että joku ihmishirviö tekisi omille tyttärilleen jotain tuommoista aivan sadistista ja murhaisi ne tai väkivaltaisesti kohtelisi, kaappaisi ne, veisi jonnekin niin kuin muuhun maahan. Eihän me tietenkään, mä en sille tekijälle toivoisi mitään hyvää. En millään muotoa ja toivoisin hänelle kaikkea pahaa. Mutta sitten kun aikaa kuluu ja sitten jos se tilanne on selvinnyt niin miten niin kuin kauhean menetyksen itse kohtaakin, niin onko anteeksianto sitten kuitenkin tärkeämpi ja isompi asia? Mm. Ja siitä tuo elokuva niin kuin jollain tasolla syntyy, semmoisesta pohdinnasta, mihin mäkään nyt osaa vastata. Joo. Ja siis mun mielestä elokuva tekee sen just hyvin, että se näyttää molemmat puolet asiasta, ja se niin kuin katsojanakin tulee semmoinen fiilis, että et sä osaa itsekään oikein sanoa, että mitä tässä, niin kuin, miten se niin kuin menee, ja se jättää sen niin kuin hienosti sellainen, että se on hyvin tulkinnanvarasti, ja sitten kun sen elokuvan katsoo, niin se jäät miettimään, että hetkonen, että kummin päin tämä nyt olikaan sit niin kuin oikein tai niin kuin väärin, ja miten se on tehty, niin se oli todella hienosti tehty. Kiitos. Ja se, kuten sanoin, että se on tosi henkilökohtainen elokuva, ja toi on semmoinen aihe, mitä on ihan valtavasti pohtinut. Ja eihän toivottavasti mun ei oikeasti tarvitse ikinä miettiä, miten ajattelisin tuon tyyppisessä tilanteessa. Tuon tyyppisessä niin kuin, noin voimakkaassa niin kuin, anteeksiannon hetkellä. Mutta joku mun sisällä on kuitenkin semmoinen, että ehkä meidän ihmisten pitäisi paremmin hyväksyä toisemme ja ymmärtää toisiamme, miten erilaisempia ne onkaan. Ja sietää erilaisuutta myöskin. Et vaikka ei niin kun, ne asiat ja ne maailmat ja ne mielipiteet ei mitenkään kohtaisi omassa elämässä, niin ehkä meidän pitäisi sit jotenkin löytää semmoinen harmonia meidän kaikkien kesken, koska me ollaan sitten kuitenkin täällä samassa veneessä. Ihan jokainen. Kyllä. No puhutaan sitten hiukan vaikka näyttelijöistä. Tässä tosiaan... Kenestä perheenjäsenestäni haluan puhua? No, kaikista. Aloitetaan Olgasta vaikka. Ja siinä samalla sivutaan muitakin. Eli mistä tuli idea siihen, että just Olga on tässä pääosassa ja sitten Helga myös? No tälleen tuottajana, ohjaajana ja käsikirjoittajana, niin
jos kirjoitetaan naisrooleja, jotka on suurin piirtein 40-50-vuotiaita, 40-vuotiaita tuossa tarinan iässä, niin mä en ole ihan, koska Olga nyt ei tästä ei toiminut tuottajana, mutta on kuitenkin meidän yrityksen hallituksen jäsen, niin semmoinen keskustelu siitä, että palkataanko toi Krista Kosonen tähän, niin sitä on vaikka vaikea saada tässä meidän yrityksessä ilman suurempaa loukkaantumista ja välien menettämistä niin läpi. Mm. Ja sitten toiseksi Olga on tosi hyvä näyttelee. Mm. Ja mun mielestä se Olgan kyky näytellä niin tulee just ehkä parhaiten esille silloin, kun hän esiintyy jonain sellaisena hahmona, mitä hän ei niin kuin luonnostaan ole. Tätä Minna ei ole millään muotoa sitä, mitä Olga on. Ja sitten, jos ajattelee ohjaajaa, niin mun on tosi paljon helpompi pyytää Olkalta niin kuin ton tyyppisiä asioita ja pyytää uudelleen tekemään sen takia, koska tuntee hänen materiaalinsa niin hyvin niin kuin täydellisesti, niin sieltä pystyy löytämään sit myöskin sen täydellisen suorituksen. Mutta tyttäreni hän oli ihan täysin villikortti, täysmysteeri. Ja suuri semmoinen huolenaihe, että tuleeko tästä mitään. Ja sitten jos ei siitä olisi tullut, niin ei taas voinut sitten julkaistakaan tietenkään. Että silleen pitää isänä kuitenkin suojella omaa lastaan. Mutta hän pärjää oikein esimerkillisesti ja pystyy välittämään jonkun semmoisen teinien epävarmuuden ja herkkyyden ja semmoisen kaaoksen, mikä siihen ikään kun sisältyy. Siis kyllä, ehdottomasti. Mä olin aivan niin kuin myyty ja siis todella hienosti onnistuu. Meillä omat lapset on vielä nuorempia, mutta sieltä tietää ja lasten serkut on vähän lähemmäs sitä samaa ikää ja näin, niin sieltä huomaa kyllä heti näitä tämmöisiä tiettyjä asioita, mitä ton ikäisissä lapsissa on ja niin kuin ne on tosi hienosti tuotu tähän. Ja sen lisäksi mä sanoisin vielä, että tämä on ehkä Olkan paras rooli, mitä hän on tehnyt. Joo, ihan heittämällä samaa mieltä. Ja siis tämä on sellainen, että on tosi vaikea siinä mielessä, kun sä alat katsoa tätä elokuvaa, niin sä et ihan varma, että vihaatko sä tätä hahmoa vai niinku säälitkö sä tai mitä, mutta se elokuva edetessä, niin sitä koko ajan niinku, vähän niinku mietit sitä samaa uudestaan ja täysin erilaisen niinku asioiden takia ja Olka onnistuu kyllä todella mahtavasti tässä. On, ja sitten siinä on, että jos ajattelee niin kuin näyttelijää, niin kyllä mä en niin kuin hetkeäkään epäile sitä, etteikö Minna suhtautuisi tähän lapseensa hyvin niin kuin etäisesti ja viileästi ja kaikki hänestä huokuu, että se ei oikein pidä siitä. Ja sitten taas todellisessa elämässä niin nämä kaksihan rakastaa toisiaan maailman eniten. Ja tuossa ruudulla ne näyttelee täysin vastakkaista ihmistä, mitä he on oikeasti. Niin siinäkin suhteessa se on onnistunut kyllä. Tai he tekevät tosi upean työn. Joo. No mites, oliko siinä sit jotain semmoista isoja vaikeuksia tai jotain, kun on omia perheenjäseniä sen verran mukana? Ja tässähän oli kuitenkin vielä toinenkin tytär mukana. Joo, siis mun mielestä niin kuin Konstan ja ton Helkan väliset kohtaukset, Lauri ja siis Siljan, ja Siljan ja Minnan ja Siljan ja Hertan väliset kohtaukset meni mun mielestä niin kuin tosi okosti ja tosi helposti. Mutta sitten ne, mitkä on tosi paljon vaikeampia, missä niin kuin oma tyttäreni tietenkin tässä hetkessä niin kuin kasvavassa iässä, niin joutuu itsekin kamppailemaan, on ne ihastukset ja samanikäiset pojat ja se koulumaailma, niissä ne vaikeudet oli tietenkin. Joo. Se maailma on niin lähellä tytärtäni
tällä hetkellä, Joo. niin niitä oli myöskin kaikkein vaikein tehdä. Aivan, aivan. Mutta mun mielestä siellä oli hyvin otettu myös sellaisia niin kuin, tämän ikäisen lapsen niin kuin semmoisia mielen maailman juttuja, kun tulee mukaan niin kuin, pojat ja sit kaverit, ja jos kaveri on vähän niin kuin eri ikäinen, että onko samanlaiset intressit enää, niin se on just tosi mielenkiintoista. Tästä tuli vähän mieleen joku sellainen, mä en oikein osaa kuvailla, mutta joku semmoinen niin kuin teini-ikäisyys, elokuva tai joku semmoinen, mitä nyt en ihan täysin osaa sanoa, että mikä se on, mutta niin kuin semmoinen, että se pitää niin kuin mielenkiinnon otteessa ja sitä niin kuin miettii koko ajan, että mihin suuntaan tämä elokuva nyt lähtee niin kuin tästä menemään. Niin ja sitten toi ikähän on ihan hirveä, että se Silja esiintyy tässä kun 14-15-vuotiaana, niin että kun ei ole ihan vielä aikuinen, mutta sitten ei ole myöskään enää ihan lapsi. Niin. Ja sitten, että mihin se oma paikka sijoittuu siinä maailmassa tuossa iässä, niin se on ihan hirveät aikaa. Varsinkin semmoiselle, joka niinku on vähän niinku leveleillä, eikä ole ihan jossain Fortnite-maailmassa, joka niinku kaikki vaan menee läpi tuosta ohitte, mutta jos joutuu niinku vähänkin elämään ja pohtimaan sitä omaa tulevaisuutta ja mihin sijoittuu, niin tuo aika on vaikea. On, kyllä. Sitten mä haluaisin mainita sen, että mä tykkäsin tämän elokuvan kuvauksesta ja mä mietinkin siinä, että miten kuvaajat valikoituu niin kuin sun elokuvissa esimerkiksi. Tässäkin taisi olla ihan uusi tuttavuus niin kuin elokuvallisesti. Joo, oli. Ruusuvuoren Antti on meidän Olkan vaatimus. Joo. Et Olka halusi, että hän haluaa, että Antti tekee tämän. Ja Antti on ollut siis Harjun päässä molemmissa kausissa kuvaajana, ja jotenkin se kunnioitus Olkalla sitä Anttia kohtaan oli niin iso, että Olka valitsi Antin. Ja mä taas tunnen Antin niin kuin pitkän ajan takaa tietenkin. Hän on ollut tietenkin samoissa piireissä lauseesti nähty, mutta ei olla koskaan tehty töitä yhdessä. No. Ja se on, vaikka ei nyt vaimoni enää ole tuottajakollega samassa mittarissa, mutta vielä silloin kun me aloitettiin tätä, niin oli. Niin kyllä mä luotan tosi paljon Olkan kykyyn löytää semmoisia hyviä ihmisiä, jotka meidän kanssa toimii kaikkein parhaiten, ja Antti oli just semmoinen. Ja me jaettiin jotenkin samantyyppinen niin kuin ajatus siitä, että mitä tuo elokuva, ja mulla oli niin kuin todella voimakas ajatus se, että pitää olla pitkiä kohtauksia, että saa vaan katsoa, miten ne näyttelijät toimii siinä, että sen niin kuin kohtauksen sisällä, miten se kasvaa, ja sitä ei saisi liikaa rikkoa leikkauksilla. Ja sitten kun meillä oli se esituotantovaihe ja käytiin kuvauspaikkoja läpi ja tehtiin suunnitelmia, niin kyllä se niin kuin pohditaan, no miten tämä kuvataan. No, tehdään yhdellä kuvalla, tosta noin. Ja sitten kun me oltiin, joo, tämä on ihan hyvä, no pitäisikö tässä suunnat ottaa tai tämä vastaava ihan varmuuden vuoksi. Niin sitten molemmat, että ei, että me ollaan päätetty tämä linja, että tämä tehdään mahdollisimman vähillä kuvilla, niin ei edes tehdä mielestäni edittiin sitä vaihtoehtoa, että me voidaan pilata se leikkauksella. No. Et se oli tosi rohkea ja riskialtis teko, koska meillä on kuitenkin rajallinen aika kuvata, ja sitten ne kohtaukset, mitä on, niin niitä on pakko onnistua niiden näyttelijöiden. Et se ei se kuva anna ihan hirveästi armoa. Jos se näytelmä on ihan karmeeta, ja se kestää 2 minuuttia, ja sitä on pakko katsoa, niin se muuttuu ihan hirveäksi. Mutta meillä oli niinku onni myötä niinku kaikilla mahdollisilla tasoilla. Et siellä ei semmoista, mun mielestä siellä ei semmoista tosi heikkoa kohtausta ole yhtään. Muutama niinku keskinkertainen ja valtavan paljon on semmoista priimaa.
Kyllä, ja siis mä tykkäsin siellä varsinkin sellaiset pitkät kohtaukset, kun tämä Minna tulee esimerkiksi kotiin siellä alkupuoliskolla, ja se onnistui joka puolelta vähän niin kuin liikkumaan siellä kamera kiertämään, ja se oli mun mielestä todella tyylikkäästi tehty. Kiitos, kiitos. Se oli semmoinen, se on niin kuin käytännössä katsoen melkein aloituskohtauksia, niin, niin kuin, haluttiin niin kuin katsojalle osoittaa, että se on siellä elokuvan alkupuolella, että vähän niin kuin opettaa katsomaan sitä elokuvaa, että tämän tyyppistä sisältöä tässä voi tulla myöskin myöhemmin. Ja. Et pitää vaan niin kuin jaksaa ja malttaa katsoa, että miten se kamerakuljetus sitä aina päättyy. Joo, mä tykkään itse siitä kohtauksesta kanssa tosi paljon. Sitten mä unohdin sanoa äsken, kun puhuttiin näyttelijöistä, niin Konsta Hietanen, joka on mukana tässä siis myöskin, niin mites Konsta päätyi sitten tähän leffaan? No Konsta on tietenkin, meillä on luonnollisesti tämmöinen perheside, ei sukulaisside, mutta ollaan ystäviä keskenään. Ja sitten se Konstan hahmo, jos ajatellaan niin kuin Konstaa persoonana, niin ihmisethän niin kuin lähtökohtaisesti pitää hänestä, ja hän on positiivinen hahmo ja tosi myönteinen, ja aika harvalla ihmisellä on siinä mitään pahaa sanottavaa. Elokuva-ala nyt tietenkin voi, no en mennä Poikaa ja Ilvestä arvostetaan erittäin paljon, mutta ehkä se semmoinen Salatut elämät näyttelijäpuoli ei ole semmoinen kauhean arvostettu, mutta mun mielestä se Konstan ihmisten ennakko-oletus häntä kohtaan, niin ajattelisi hänen niin kuin erityyppiseen rooliin. Ja sitten Konstahan on taas ihmisenä hyvin energinen ja positiivinen ja sählä, tosi sählä jätkä. Mutta sitten toi hahmo on niin jotenkin jäykkä ja pidättyväinen ja täysin vastakohta siitä, mitä Konsta on. Niin siinäkin suhteessa, niin, että jos jollain on ennakkoluulla häntä kohtaan, niin voi silleen mun mielestä turvallisesti sivuuttaa sen, koska Konstakin tekee jonkun semmoisen työn ja roolin, mitä hän ei millään muotoa luonnostaan ole. Ja mun mielestä hän onnistuu tosi hyvin siinä. Kyllä. Ja siis se on just sellainen kanssa, en nyt sano, että olen välttämättä nähnyt hirveän monessa viime aikoina Konstaa, mutta sen verran, mistä tulee heti mieleen, niin tämä on just sellainen, että ei kuvittelisi mitenkään hän ehkä tämmöiseen rooliin, ja se just on mun mielestä hyvä valtti tässä elokuvassa. Niin, mä oon niin kuin samaa mieltä. Samalla lailla kuin tyttäreni ja molemmat tyttäreni, ja tietenkin Olkakin osittain, niin myöskin Konsta, että kyllähän kaikilta heiltä niin voisi olettaa jotain tietyn tyyppistä esillepanoa, mutta he pystyvät tarjoamaan katsojalle jotain tosi yllättävää ja ei kauhean ennalta arvattavaa. Ja mun mielestä se on ensinnäkin, jos olisi itse näyttelijä, niin todellakin haluaisi tehdä semmoisia hahmoja, mikä olisi täysin vastakohta itsestään. Ja myöskin jotain semmoisia hahmoja, jos on jotain näyteltävää. Ja eikä se tarkoita sitä, että pitää niin kuin ylivetää, vaan että joutuu todellakin esittämään jotain muuta hahmoa, mitä ei luonnostaan olisi. Niin ensinnäkin se olisi näyttelijälle tosi haastavaa ja kunnianhimoista, ja se ylläpitää sitä näyttelijän ammattitaitoa, mutta se myöskin palvelee katsojaa samalla, että jostain tutusta näyttelijästä pystytäänkin tarjoamaan jotain ihan toista. Kyllä, ja siis ehkä yksi paras kohtaus tästä elokuvasta, en lähde enempää spoilaamaan, mutta niin loppupuoliskolla, kun ollaan tämmöisellä mökin rannalla, niin Olka ja Konstan dialogit siinä, niin voi pojat, oli kyllä
hyvin vedetty. Niin se on. Ja se on, ja se, me ei sitä kovin montaa kertaa kuvattu. Siinä on muutamia kameran vaihtoja, kahdella kameralla tehtiin. Ja sehän on ollut ihan äärimmäisen ahdistavaa tehdä sitä kohtausta. Ja. Joo, se on niin kuin, että se heidän dialoginsa toisilleen on niin jotenkin voimakasta, että vaikka he ei ole mitenkään elänyt sitä, eikä meistä kukaan ole elänyt sitä, mutta siinä kuvaustilanteessa se tuntuu meistä kaikista tosi voimakkaalta. Ja sitä se on kyllä siinä ruudullakin. Ehdottomasti. No, kysytään nyt sitten seuraavaksi vaikka sitä, että tässä, ettei ihan loppuiltamme höpötellessä, niin tämmöistä, vaikka Tuukan kanssa on aina mahtavaa jutella ja voisi mennä ikuisuus näitä jutella, mutta sulla on siellä muitakin hommia, niin sen verran ruvetaan loppua kohden. Kysytään, miten seuraavaa projektia, onko tiedossa ja kuinka pitkällä? No siis esituotantovaiheessa Solarin kanssa saan tehdä edelleen yhteistyötä, joka on itselleen tosi mahtavaa ja upeaa, että saa noinkin etaploituneen ja ison yrityksen kanssa tehdä yhteistyötä. Ja meillä alkaa kuvaukset maaliskuussa. He saa sitten tiedotella siitä omalla aikataululla, että mikä se hanke on, ja pitäisi tulla jo siellä syyslomien korvilla, niin pitäisi tulla jo ensi iltaan sitten. Eli toisin sanottuna se on joko Vares XI tai sitten Pahat pojat 2. Ei kun 3. Ai okei. Aleksi teki, ei kun niin Pahat pojat, totta. Niin. Totta. Ei se ole Pahat pojat, mutta se olisi mahtavaa kyllä tehdä Pahat pojat 2. Joo. Se olisi, joo, mutta se ei ole se. Eli sitten se on se Häjyt 3, koska 2 tulee nyt. Niin, kyllä Häjyt 3. Ja sitten, ainahan mä sanon jokaisen elokuvan jälkeen, mä enää tee näitä. Ainakaan näitä omia, mutta tämä on vähän semmoinen, tässä tulee jotenkin kyltymättömäksi. Niin kyllä mulla on, mä oon ihan siis ehkä 5-6 vuotta pyöritellyt 90-luvun skeittimaailmaan sijoittuvaa elokuvaa. Jotenkin se, luonnollisesti mulla on siihen omakohtainen kokemus, niin jotenkin haluaa käsitellä sitä maailmaa, mikä oli 90-luvun nuorten miesten maailma, teini-ikäisten. Ja jotenkin rakastan siis kaikkia nuorisoelokuvia, ja jotenkin niitä on kiva tehdä, ja sieltä syntyy uusia tähtiä ja uusia talentteja löytyy. Jos ajattelee vaikka just niin kuin Tatua ja Roopea silloin ja Panula Iiroa, niin Mimosaa, niin jotenkin niin kuin kaipaa nuorten kanssa tekemistä. No. Ja kaipaa 90-luvulle. No, ei kukapa ei. Niin, aina kuitenkin. Kukapa ei. Ja siis tämä siis kuulostaa todella mielenkiintoiselta, ja se on se yksi asia, mistä mä tykkään todella paljon, että sulla on tosi paljon niin kuin erityylisiä elokuvia, niin kuin tämä Medusalla ei ole sydäntäkään, niin on esimerkiksi just sellainen, että niin kuin se on todella erilainen mitä muut, ja se on just semmoinen, että ei jämähdetä sinne yhteen tietyn tyyliseen, vaan tehdään paljon erilaisia. Nyt sitten mitä oli tämä Vares X:kin, kun on tämmöinen isompi studioleffa siellä niin kuin välissä myös, ja sitten niin kuin tämän tyylinen siihen, niin se kirjo on todella laaja, ja just se tekee niin kuin, ohjaajasta mielenkiintoista, että sille ei ole niin kuin täysin samanlaisia, kun niitä on nyt isojakin semmoisia tunnettuja Hollywood-ohjaajia, joita kaikki niin kuin rakastaa, mutta sitten kun niitä rupeaa miettimään, niin ne on todella paljon vuosikymmenet ollut niin kuin samantyylisiä. Joo, se on totta. Ja sitten vähän jotenkin ajattelen tämän ohjaamisen prosessi on ihan maailman typeri sana, mutta onhan tämä semmoista opettelua silti.
jos elokuvia saisi tehdä joka vuosi 2, niin sitä niin kuin oppisi tosi paljon ja koko ajan, ja sitä pääsisi harjoittelemaan sitä ohjaamista ja elokuvan tekemistä, elokuvan kerrontaa. Mutta kun se on sitten kuitenkin tosi harvinaista, niin sitten haluaa vähän tehdä pikkasen erilaisia sen takia, että haluaa haastaa myöskin itseä, myöskin opetella sitä elokuvan tekemistä ja sen elokuvan kertomista. Ja mä jotenkin, mä oon sitä mieltä, että sitten, vaikka tämä on hyvä elokuva ja tällä hetkellä varmasti niin kuin parhaimmistoa, parhaimpia töitä, niin mä oon sitä mieltä, että se mun paras työ on jossain siellä, sit kun mä oon 60, 65, 70, 80-vuotiaana. Et kun se elämän kokemus on sitten jo niin kuin iso ja on kokenut kaikenlaisia asioita ja myöskin on saanut treenata erilaisia genrejä, erityyppisiä elokuvia erilaisten näyttelijöiden kanssa, niin sitten jossain siellä tulevaisuudessa on niin hyvä, että pystyy tekemään just semmoisen elokuvan, mikä ei ole enää kompromissien summa, vaan että se on oikeasti se, että tämä on mun taitotaso nyt, mä teen parhaimman työni ja se jää viimeiseksi. Mutta sehän ei ole vielä missään nimessä. Mä opin joka päivä tästä alasta jotain uutta ja omasta mielestä kehityn. Kaikkia nyt ei välttämättä piestä semmoisena, mutta ainakin itse pitää silleen, että jokaisesta työstä ja joka päivä kun menee toimistolle, niin aina oppii uutta ja yllättyy. Joo. Ja siis pelkästään tätä kuunnellessa tulee aina semmoinen niin kuin fiilis, että mä niin haluaisin olla kuvauspaikalla vaan katsomassa sitä niin kuin koko hommaa. Sä saat tulla ihan koska tahansa kuvauksiin. Mahtavaa, hyvä. Mä tungen itteni aina sitten paikalle. Tervetuloa. Ja mitä sitten, onko sen jälkeen vielä semmoinen salainen leffahullu cameo-rooli siellä mukaan? Kyllä. Se on sovittu tietenkin. Mahtavaa, hienoa. Ihan viimeisenä perinteinen kysymys aina. Ootko ehtinyt viime aikoina jotain elokuvia katsomaan? Olen. Siis mä pyrin katsomaan kuitenkin, tässä kello on nyt 10. Mun ruoka on jo melkein vaan. Mä ehkä saatan katsoa vielä tänään jonkun. Mä yritän katsoa melkein joka päivä jonkun elokuvan. Ja mä katsoin, tai Olkan kanssa katsottiin toissapäivänä tämmönen, se on romanttinen komedia nimeltään Seeking Friend for End of the World. Mä oon kuullut. Toi Keira Knightley ja Steve Carell. Ja se on jo varmaan niin 12-13 vuotta vanha leffa. Se jotenkin pääsi yllättämään. Mun mielestä se oli ajatellen, että se sijoittuu siis maailmanloppuun. Romanttinen komedia maailman lopussa, niin se pystyy jotenkin yllättämään monella tasolla. Ja myöskin sitten vähän samaa, mitä tuossa meidänkin elokuvassa on, että semmoinen anteeksianto ja itsensä ja muiden kanssa sovinnon tekeminen, niin se on tosi tärkeää tässä elämässä. Ja sitä katkeruutta ei kannata niin kuin liikaa kasata itseään. Sitten toinen, senkin nähnyt monta kertaa, mutta ne on jotenkin vähän ne sisällöt pääsee unohtumaan, niin me katsottiin Gilbert Grape. Tuossa niinku, no tällä viikolla sekin oli viikonloppu, ehkä lauantai tai sunnuntai. Ja se on kyllä tosi hyvä. Ja mä muistan siitä semmoisen anekdootin, että mä oon käynyt sen teatterissa katsomassa silloin, kun se on ilmestynyt, tietenkin tietämättä mitään, koska ei silloin oikein tiedetty. Sitten vaan katsottiin, että okei, tämmöinen juliste, ja ehkä sen Johnny Deppin saatto tietää, mutta sekin oli vähän niin ja näin. Se oli hyvä leffa ja katsoi, että no vau, kaikkea siistiä. Ja sitten samana vuonna se vammainen poika, kehitysvammainen poika, niin se on ehdolla Oscareissa.
Ja sitten ei se ollut, että se näytteli sen. Se on Leonardo Mm, DiCaprio. Ja se mm-hmm, oli ihan itsellä, että ei hyvänen aika, että miten kukaan voi näytellä noin hyvin. mm, Ja jollain tasolla, tietenkin varmaan ehkä hänen uransa kannalta ihan hyvä, että sitä Oscar-voittoa sitten joutuu odottamaan niin pitkään, mm. mutta onhan se on heittämällä hänen parhaan roolinsa ihan niin Joo. kuin aivan ylivoimaisesti, koska mä en hetkeäkään epäile sitä, että etteikö hän olisi tämmöinen spesiaalihenkilö. Mm. Siis mä katoin, on sitten nyt jo muutamia vuosia aikaa, kun mä viimeksi sen katoin, ja se on jotenkin hyvä, miten niin kuin näkee, kuin loistava DiCaprio on ollut niin nuorena, että Joo, niin kuin, siis niin kuin todella mahtava rooli. Toinen, mikä tulee mieleen, niin on toi Auringon valtakunta, jos on Christian Christian Bale, Bale. kyllä. Siis miten voi olla niin nuorena niin loistava niin kuin näyttelijä? Joo, ja sitten jos ajattelee Steven Spielbergin uraa, niin onhan sekin täysin erilainen elokuva, mitä niin kuin se Mm, aikaisempi skaala ja historiikki on ollut. on. Se on upea elokuva kanssa. No, mutta näin jotenkin tulee aina mieleen tämmöisistä Joo, tämän päivän isoista näyttelijänimistä, kun katsoo heidän ihan ensimmäisten joukossa olevia rooleja, niin sellainen, että wow. kyllä. Öö, tota, Sitten mä haluan vielä kysyä, viimeksi kun mä kysyin silloinkin tämän saman kysymyksen, mitä mä yleensä aina kysyn, niin silloin oli juttu Jorgos Lanthimoksen Kind of Kindnessista, ja silloin sä et ollut nähnyt Portingsia. Mikä on tilanne nyt? Ei mä oon vieläkään nähnyt sitä. Ai. Kauan se kestää? Olisiko tämän päivän elokuva? Se on siinä tässä. Nyt en muista ulkoa, 2 tunnin päällä se varmaan oli. Joo. Poor Things on 2 tuntia 21 minuuttia näin mä. Ai saakeli, se on kyllä aika pitkä. Menisi melkein yhteen. On niin jotenkin. Mielestäni nukkuminen on niin syvältä. Niin kuin mahtavampaa, että ei tarvitsisi nukkua, vaan voisi katsoa elokuvia kaikki yöt ja jatkaa virkeänä siitä eteenpäin niin kuin elokuvan tekemisen pariin. Se olisikin. Mm. Itsekin kun aina niin harmittaa se, kun tietää, että aamulla pitää herätä todella aikaisin töihin, ja sitten sä mietit illalla sellainen, vähän niin kuin väsyneen, ja sitten sä mietit sellainen, että pitäisikö sitä mennä nukkumaan, että jaksaako tässä nyt enää mitään, ja eilen viimeksi just kävi niin, mä olin saanut, että meneekö mä sanoin, että olisi kyllä toi Temosen uusi leffa odottamassa, sen voisi katsoa nyt just, ja todella hyvä, että mä katsoin sen eilen, koska nyt me saatiin heti tälle päivälle tämä haastattelu, niin ehtisin sen tämän näkemään, koska tänään en olisi sitä ehtinyt katsomaan. Työvuoro oli taas niin erilainen, niin nyt sentään osasin sanoa ja sen, että oli todella mahtava elokuva. Kiitos oikein paljon. Kiitos tästä. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuu, jos pistä kanavatilauksen muistoskellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen, ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä, ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet.
Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisältöä, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheista. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K:ta, DVDtä, Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikä se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjat fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska joku suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan. Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelujen pittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.